Radioklassikon elokuvissa ohjaaja Markku Pölösen Oma maa on tulossa ensi-iltaan 26.10. Onneksi olkoon, Markku, hienosta elokuvasta. Kiitos. Kiva, että tykkäsit. Juuri sen näin tässä ja sinä olet sen ehtinyt kuinka monta kertaa nähdä valmiin version? No mä oon itse asiassa nähnyt sen 4 kertaa, että en kuitenkaan sen enempää ja sitten meillä on maailman ensi-ilta Joensuu. Siellä täytyy katsoa tietysti oman väen kanssa ja sitten Helsingin ensi-ilta. Tämä on romanttinen elokuva ja se kertoo juuri sodasta palanneen Veikon ja sitten Annin tarinan. Anni on leipomon omistajan tytär ja nämä nuoret sitten lähtevät rakentamaan omaa elämäänsä ihan pystymetsään. Tämä elokuva tursuaa sellaisia ihania yksityiskohtia, mahtavaa roolityöskentelyä, hienoja näyttelijöitä, hevonen, joka osaa näytellä, ja se on jotenkin erittäin suomalainen, se on historiallinen elokuva. Miksi, Markku Pölönen, halusit juuri tämän tarinan kertoa? No, tämä on rakkaustarina, aivan ensimmäiseksi tämä on rakkaustarina. Että tämä ei varsinaisesti ole aikakausidokumentti näin, mutta se on yritys kuvata sellaista rakkauden muotoa, jonka mä tunnistin lapsena omista vanhemmistanikin, että mä oon 57 syntynyt. Ja sota oli yllättävän lähellä, että silloin kun mä olin lapsi vähän ennen kouluun menemistä, niin ne miehet, jotka olivat olleet rintamalla, oli reilusti alle 50-vuotiaita, että jotkut vaan niin kuin 44-43. Niin se rakkauden muoto on siitä, että kun sodan jälkeen oli ihmisillä tämmöisiä niin aavistuksia kohtalon yhteydestä, että meidät on tarkoitettu yhteen, että tämä niin kuin elämä heitti, kohtalo heitti meidät yhteen ja nyt meillä on yhteinen päämäärä. Ja sitten he tekivät raskasta työtä ja aika hirveissä olosuhteissa rinnakkain mies ja nainen töitä valikoimatta ja sitten se rakkaus oli jotenkin yhdistelmä työtoveruutta, suurta ystävyyttä ja yhteisiä unelmia ja näin. Ja se on täysin erilaista kuin joku viihteellinen, kaunit ja rohkeat rakkaus, jota voi siirrellä henkilöltä toiselle ja näin poispäin. Se oli semmoista rakkautta tästä kuolemaan saakka. Ja on kai se nyt vähän erilaista, että sama ei ehkä synny, jos polkee kuntopyörää salilla vierekkäin. Että se on niin kuin, kuolema oli niin lähellä, kuoleman kidasta selvinneet nuoret ihmiset, jotka oli rakastuneita. Ja sitten vielä koko kyläyhteisö siinä, joka hengitti sitä samaa aikaa ja samoja kohtaloita ja näin. Niin mä tutustuin tähän aikakauteen jo Koirankynnen leikkaajassa ja se kuulostaa ihan elokuvalta. Nämä päähenkilöt Anni ja Veikko voisivat olla vaikka kuinka monesta suomalaisesta rakkaustarinasta, kuinka keksittyjä nämä olivat nämä päähenkilöt vai onko heillä oikeasti joku sinun tuntemasi esikuva? Ei ole sillä tavalla, että heidän kohtalonsa on jotenkin sidottu ja keksitty siihen aikakauteen, että silloinhan oli poliittisesti aika kova myllerys sodan jälkeen, vasemmisto nousi voimakkaasti ja heidän äänestäjäkuntansa oli kaupunkin työväestö, tehdastyöläiset, joten tämä maaseudun työväestö jäi niin kuin tavallaan pois kuvasta kokonaan, koska politiikka oli yhtä kuin yhteiskunnallinen huomioarvo. Ja samanaikaisesti tämä naisten osallistuminen kotirintaman töihin, kaikkiin töihin ja se valtava panos siihen, että saatiin Suomi pysymään pystyssä, että kukaan ei kuollut nälkään ja lapset saatiin hoidettua terveinä. Niin se varmasti nosti naisten itsetuntoa sillä tavalla, että semmoiset aivan ikivanhat rakenteet alkoivat murtua, niin kuin tässäkin perheessä, jossa isä niin kuin selvästi edustaa tämmöistä feodaaliherraa. Että naiset nousivat voimakkaasti siitä. Ja minusta on hieno ajatus se, että eihän valtaa koskaan voi pyytää keneltäkään, se pitää ottaa. Ja nämä suomalaiset naiset on sen asemansa itse raivanneet. Sitä ei ole miehiltä pyydetty. Mä tykkään sitä ajatuksesta. Mä oon tällä tavalla feministi. Ja Oona sitten tuommoisena henkilönä, joka on hyvin voimakas tahtoinen, vähän niin kuin kiivaskin ihminen, mutta ei sillä tavalla niin nainen, joka pyrkisi olemaan jotenkin miehen kaltainen, eikä millään tavalla niin kuin militantti, joka olisi niin kuin,
vaan hän on niin kuin hyvin laaja-alaisesti tunteva ihminen ja tuota, myöskin älykäs. Me alkuun mietittiin tarkasti, että miten pahasti tuon Annin kaupunkilaistytön voi panna siellä sössimään siellä maaseudun töissä. Mutta eihän ihminen, joka pystyy isoa leipuriliikettä johtamaan, niin on ihan tyhmä. Että kyllä se niin kuin osaa aika nopeasti ne hommat. Ja minusta se oli aika hyvä ratkaisu. Että tuota, kuten sanoit, niin tämmöisiä rakkaustarinoita on kymmeniä tuhansia ollut. Ja sitten niissä on aina se sama juone, että on, kansa on liikkeellä ja kohtaavat erilaisissa olosuhteissa. Ja se niin kuin irtaantuminen entisistä juurista ja päätyminen jonnekin yhdessä oli se aikakauden ilmiö. Että valtakunnan rajalta toisen valtakunnan puolelle ja näin poispäin. Että mikään ei ollut paikalla. Tässä elokuvassa on myös evakkona naapuriksi tullut vahva mieshahmo. Kerrotko hänestä hieman? No niin, se on tämä, että ehkä nykyään niin miehet on, osa miehistä ehkä ajattelee, että ei saa olla mies eikä miehekäs, eikä saa niin kuin olla komeesti. Niin kyllähän toi Vertti Hiironen, niin se on oikein Karjalan kuningas. Ja se on niin kuin tahattoman koominen, joka lieventää sitä vaikutelmaa siitä, että hän on vähän niin kuin itsekeskeinen henkilö. Ja tässä on tämmöinen niin kuin kuva siitä, että minkälaisena siirtokarjalaista voisi kuvata. Että mä lähdin siitä, että eivät hänen niin kuin mitään niin kuin siinä sanotaan lamphantisseja olleet. Että niin kuin hyvin toimeliaita, rohkeita, kovasti työtä tekeviä ihmisiä. Oikein malliksi kelpaavia tälle kantasuomalaisille, niin mä tein tästä Vertistä ja hänen perheestään semmoiset, että se on niin vahva, että vaikka ne on itse muuttanut taannoin muutama pari vuotta sitten evakkona siihen, ne pystyvät jo auttamaan naapureita. Ja mun mielestä se on hyvä kuva karjalaisista. Kyllä, ja sellainen oman arvon tunto sieltä tulee myöskin, että kyllä, ihmisiä ollaan. Mm. Pistettiin vähän virkamiehille kampoihin muun muassa ja se puolustettiin oli siinä lähimmäistä. Se oli hauska. Tuolla Pohjanmaalla oli sellainen elokuvafestivaalin näytös, siellä oli pohjalaisia. Niin ne tuntui, että ne vihasi sitä Kalevi-hahmoja, joka oli se Annin isä, mutta Vertin puolella oli aina täysillä. Et siinä justiin siinä, missä asutusvirkamiehiä hieman Vertti kouluttaa, niin sieltä kuuluu semmoisia, hyvää, no niin, hyväksyvää ynähtelyä kuuluu, että nyt menee hyvin. Musiikki on tässä elokuvassa Oma maa tärkeässä roolissa. Siellä häävalssina Shostakovitsin toinen valssi Jatsarjasta, ja se tulee siellä myöskin sitten Pessi Levannon sovituksena. Tapiola Sinfonietta on nauhoittanut. Hienoa musiikkia. Siitä tuli mieleen, että on kuitenkin tälle elokuvalle löydetty hyvä rahoitus, mutta rahoitus ei ollut niin helppo juttu. Etkä meinannut saada tätä elokuvaasi läpi. Voitko kertoa sen alkuvaiheista? No, tästä pitää lähteä siitä, että tämä on yhteistuotanto Suomen filmiteollisuuden ja Solar Filmsin kesken. Suomen filmiteollisuudella ei ollut mahdollisuuksia tuottaa tätä yksin, koska edellisestä elokuvasta oli niin pitkä aika. Ja ne edelliset elokuvat eivät olleet menestyksiä, että ne oli itse asiassa aika hätäisesti tehtyjä elokuvia minulta ja niistä ei voi kovin ylpeä olla. Ja silloinhan tietysti on kysymys siitä, että osaako tämä ohjaaja tehdä. Rahoittajat miettivät, että jos on tehnyt kaksi huonoa elokuvaa peräkkäin, niin ja nyt on 10 vuoden tauko, että onko se niin kuin alkoholisoitunut siinä tai masentunut täysin tai mitä on tapahtunut, kun sitä ei näy missään. Ei ole lehdissä eikä muuta sellaista. Niin sehän siinä on, ja niin minäkin olisin varovainen. Niin, rahakirstua ei avata ihan köykäisin perustein. Ei, ja se on kallista puuhaa tämä elokuvan tekeminen. Niin siitä se vaan johtui, ja sitten se TV-sarja ei mennyt Yleisradiossa läpi, se oli kuulemma liian kallis. Ja sitten kun tämä elokuvakäsikirjoitus valmistui, niin siinä aloitettiin sitten tämmöinen kun tunnustelu, etumaaston tunnustelu, koska ei voi oikeastaan soittaa kaikille tuotteille yhtä aikaa, koska kilpailevia yrityksiä, että täytyy niin kuin kautta rantain niin kuin mietiskellä ja ottaa vähän selvää, että olisiko ne halukkaita tekemään tämmöistä. Ja sitten Solar Films onneksi oli valmis sitten tähän ryhtymään. Ja käsikirjoitus oli jo siinä vaiheessa niin pitkällä ja mielestäni aika hyvää,
että se heti soitti heillä kelloja. Ja samaan aikaan niin kuin se elokuvasäätiössä se sai vihreätä valoa, että se oli onnekas tapahtumien kulku siinä. Tästä käsikirjoitusyhteistyöstä vielä, minkälaiset kuviot siinä oli? No siinä on oikeastaan niin kuin kaksi apulaista mulla ollut kullanarvoista. Me ollaan niin kuin Antti Heikkisen kanssa merkattu tasa-arvoisiksi käsikirjoittajiksi tässä ja se varmasti pitää paikkansa. Se ei ole teksti massallisesti samanlaista, Antti kirjoitti vähempi, mutta se merkitys, taiteessahan ei ole kysymys siitä, kuinka paljon hikoillaan, vaan minkälainen siitä tulee. Antin merkitys on siinä, että kun multa loppu voimat sen pitkällisen sarjakirjoittamisen ja sitten tämän nopean pitkäksi elokuvaksi muuntamiseen aikoihin, niin mä soitin sitten sillä se on se hätäpuhe, että tuletko Antti auttamaan tässä, että mä en pääse eteenpäin tämän kanssa. Ja sitten Antti tuli ja me saatiin se ihan uuteen muotoon sitten ja siinä alkoi tämä näkökulman kääntäminen naisen puolelle, koska mä olin kirjoittanut objektiivista tarinaa asutustoiminnasta, jossa oli useita pariskuntia ja näin. Mutta nyt kun niitä jäi vain yksi pariskunta, niin oli syytä valita se näkökulma. Ja Antti Heikkinen oli se, joka sanoi ensimmäisenä, että tämä on Annin tarina. Että tämä on parhaita naisrooleja, mitä koskaan on kirjoitettu suomalaisessa elokuvassa. Ja sitten elokuvasäätiö Hannu Tuomainen vahvisti sen viikkoa myöhemmin, kun tavattiin, että hän on lukenut sen kanssa näin. Ja sitten Antti ryhtyi muihin hommiin ja mä sitten Solar-filmissä ehdotettiin mulle dramaturgiksi Paula Vesala, joka on muusikkopiireistä paremmin tuttu. Ja se vasta oli jo varsinainen onnenpotku, täysin semmoinen, joka tuli puskista, niin kuin sanotaan. Että hän on kyllä opiskellut dramaturgiksi ja näin, mutta sen Paulan vaikutus tähän käsikirjoitukseen aika valtava. Että saatiin pöllätettyä pois se vanhoista suomielokuvista tuttu naisen asema, joka siellä tuntuu toimiva ihan mahtavan hienosti, koska se on se konteksti on semmoinen, kun äijätkin on ihan niin kuin omituisia. Mutta niin kuin, että jos nyt esimerkkinä sanoisin, niin yhdessä vaiheessa tarjosin sille semmoista ratkaisua, kun tuli, että miksi se tulee takaisin tämä Anni. Mä tarjosin, että jospa se on raskaana, niin kuin ihan hyvin voisi olla. Niin Paula sanoi, että eihän se ole rakastuneen ihmisen teko, jos menee huomaallisensa raskaana ja palaa miehensä, jolloin sehän on hädissään oleva ihmisen teko. Ja niinhän se on. Mutta vanhoissa suomalaisissa elokuvissahan se on paras syy. Ja näitä tämmöisiä, että kun naisilla on aivan eri strategiat nähdä näitä tapahtumaketjuja, niin se oli just se, mikä tekee tästä elokuvasta jotenkin. Kaksi asiaa, mikä tekee tästä mun mielestä. Itse tykkään ainakin siitä, että se viattomuus, mitä tässä esitetään, toimii sen takia, että näyttelijät on kokonaan sen ajatuksen puolella. Että tämä on hyvin puhdas, tunteet on hyvin puhtaita. Ja sitten se, että tämä on raikas sen takia, että tässä on uskottava naispääosan esittäjä. No se todellakin on juuri näin. Mitä jos joudut sen eteen, että tästä sittenkin tulisi TV-sarja? Nimittäin katsojana totesi, että tämä on niin kiva, että tätä haluaisi nähdä lisää. Niin teetkö tästä vielä televisiosarjaa niin vai riittääkö niin tämä tarina tästä? Tässä tapauksessahan se olisi eräänlainen spin-off pitkästä elokuvasta, jos semmoinen tehtäisiin. Mä olen aika varma, että mä en itse ryhtyisi siinä sitä valtavaa urakkaa vetämään. Mulla aika loppuu kesken, mä olen vanha äijä ja mä haluan eläkkeelle ja heti. Mutta kyllä mä taustapiruna voisin olla, koska kun sä puhuit siitä nätisti siitä epookista, miten se on tehty, niin se on mulle tosi tärkeä asia. Ja mua ottaa päähän hirveästi se, että jos se on tehty niin kuin huolimattomasti ja näin, ja se tulee yllättäviltä tahoilta se semmoinen kiitos siitä, että meillä jossakin koekatselussa hyvinkin nuori henkilö, oliko joku 18-vuotias ihminen, joka tämän elokuvan niin kuin odotetussa katsojaryhmässä on aika nuori, niin hän sanoi, että hän oli aivan ällistynyt siitä, että ensinnäkin, että se on, epokki on sellaista, että on rakennettu hyvin kalliita settejä, tehty lavastuksia, jotka on varmasti maksanut ja muuta semmoista, mutta niitä ei lähdetä näyttämään, niitä ei näytetä. Katsokaapa nyt, kun on täällä tätä 40-lukua niin kuin laitettu oikein kunnolla, vaan niin kuin niiden ohi kävellään suurin piirtein. Että säilyy se, että tässä eletään sitä aikaa. Ja sitten toinen oli se, että
Hän ei ole nähnyt suomalaista elokuvaa, missä käytettäisiin rekvisiittaa niin. Et rekvisiittaa ei ollut pelkkiä esineitä, jotka kertoo aikakaudesta, vaan ne oli käytössä. Se saa sen elämään sen aikakauden toi. No. Oikein paljon onnea tämän hienon elokuvan Oma maa -johdosta. Kiitos haastattelusta, Markku Pölönen, ja hyvää jatkoa. Kiitos. Kiitos samoin.